Kenen tää kopteri on? Mo. Sillä menee semmonen, joo. Käy. Ai, lähellä on. Jumalauta! Ei voi olla totta! Yes. Anna olla vähän aikaa, nautiskellaan tästä. Se oli vielä tällainen niinku... Onks hei kunnon kameran kanssa zoomattua tonne? Oo! Pitäis olla paremmalla kameralla. Joo. Aivan helvetti. Ihan uskon. Aika äkkiä sä opit, kun sä ensin se kyseli tossa noin, että mistä tikusta tää kääntyy, niin sitten se laskeutuu tommosen postimerkin kokoisen läntille tonne 10 metrin päästä keskelle vettä. Sun täytyy varmaan hommata kopteri itselle. Mulla on ollut helikopteri. Lahjoja vähän tähän hommaan. Mulla on ollut kyllä helikopteri. No niin. Mutta tuo oli kyllä niinku, en mä ois uskonut, että se siihen menee. En mäkään, mä ajattelin, että no vittu otetaan nyt kuva, että jos se saatana sattuukin sinne osumaan, niin kyllä vituttaa kun ei kuvaa. Pitäisikö se ajaa pois sieltä? Aja nyt pois, niin kun akku loppuu sinne.